Rakas valonkantaja, tervetuloa kuuntelemaan tätä ohjausta uudesta maasta, ihmisen uudesta kodista. Minä olen Gaius, olen Uudenmaan isä, äiti, henki ja saanut tehtäväni rakkaalta Jumalalta ja tullut rakentamaan, luomaan uutta maata hyvin monen valon auttajan kanssa. Uusi maa on siis maapallo, joka on hieman erilainen kuin tämä, missä sinä nyt asut. Tämä Uudenmaan maapallo sijaitsee eri taajuudessa, jossa korkeammalle valon taajuudella kehittyneet pääsevät kyllä vierailemaan. Ja vierailijoita meillä täällä kyllä onkin käynyt, mikä on todella ilahduttavaa. Eli maaplaneetta, uusi maa, on muodoltaan hyvin paljon vanhan maan kaltainen, mutta muutamia poikkeuksia siinä on. Ensinnäkin olemme palauttaneet Lemurian ja Atlantiksen saaret. Ja näille on jo tullut rakentajia sekä lemurialaisia että atlantislaisia tekemään uutta kotia myös heille. Sen lisäksi ilmasto on erilainen. Se on paljon leudompi, eikä päivän tai saajan kuumuus ole niin voimakas kuin nykyisessä maassa. Se, että ilmasto on leudompi, tarkoittaa sitä, että pohjoisnapa ja etelänapa ovat sulia, ja se on tällä hetkellä havumetsävyöhykettä. Myös Grönlanti on sula, ja lunta on ainoastaan korkeimmilla vuoristojen huipuilla, ja se on tahdottu säilyttää tällaista vapaa-ajan viettoa varten. Tuolla Grönlannissa sinne ovat saaneet luvan asettua pleijadilaiset, jotka ovat maanauttajia ja joiden asuntopula pleijadeilla on huomattava. Ja he asuvat siellä monessa kerroksessa, ja siksi halusimme ojentaa auttavan kätemme, kutsuaksemme myös heidät maahan, uuteen maahan siis. Eli nuo kasvillisuusvyöhykkeet ovat erilaisia, ja sitten lämpötilat tasaisia, enemmän tasaisia, niin että sekä ihmisillä, kasveilla että eläimillä olisi täällä otolliset olosuhteet elää. Uusimaa on luotu rakkaudesta. Ja tämä onkin korkeavärähteinen rakkauden paikka. Ja tänne tullaan sitten, kun ihmiskunta on valmis olemaan pyyteettömässä rakkaudessa, tekemään yhteistyötä yli rajojen, yli roturajojen ja myöskin se, että luonnon oikeudet on ymmärretty oikein niin, että tasa-arvo, joka on ihmisten, eläinten ja kasvien välillä meillä täällä itsestäänselvyys, on myös itsestäänselvyys niille, jotka sitten tänne tulevat. Ja jotta Uusimaa pääsi alkuun tässä rakennustyössä, niin tähän perustettiin aluksi sellainen työryhmä, joka tutustui rakentamiseen eri planeetoille, ja sen jälkeen sitten tämä Uudenmaan pinta ja sisäosat kartoitettiin
Meillä on Siriuslainen rakennusorganisaation johtaja nimeltään Hextabus. Ja hänen johdollaan nyt sitten tehtiin niitä suunnitelmia, jonka perusteella sitten uutta maata alettiin rakentaa. Ja keskeistä tässä oli, että täällä on 8 eri aluetta, jossa on asutusta myöskin eri kerroksissa, 3 kerroksessa, ja ne sijaitsevat eri puolilla planeettaa. Ja asuinkerroksia on 2 ja alinkerros on sitten varastotilaa ja sellaista tekniikkaa, jota tarvitaan planeetan ylläpitämiseksi. Luonnollisesti ekologisuus on meillä hyvin keskeisessä osassa ja käytämme kristallienergiaa täällä mahdollisimman paljon. Ja sitten luonnontuotteita, puuta ja kiveä, kristalleja rakentamisessa niin, että kaikki on siltä osin hyvin tarkasti suunniteltu. Ja näin tämä rakennusorganisaatio pääsi sitten tekemään töitä. Ja tähän saatiin valtavasti apua kosmisilta auttajilta. Tilanne on ihmiskunnan osalta sellainen, että vain harva rakentaja, suunnittelija, insinööri oli tätä käynnistettäessä sillä tasolla, että olisi voinut henkisesti tulla tekemään töitä uudessa maassa. Ja tästä johtui sitten se, että tänne pyydettiin apua eri planeetoilta ja saatiin sitä myöskin sekä materiaaliapua, tekniikkaa, välineitä, koulutettua väkeä. Ja mikä ihaninta, niin myös luonnon henget halusivat osallistua rakentamiseen, koska tämä paikka on myös luonnon henkiä varten. Luonnon henget eli yksisarviset, lohikäärmeet, tontut, peikot, keijut, kaikki ovat mukana voimiensa mukaan rakentamassa uutta maata ja uutta kotia myös itselleen täällä. Ja mitä tulee sitten näihin asumisolosuhteisiin, niin tässä on myös kysytty hyvin tarkasti näiden luonnonhenkien tarpeet. Osa haluaa asua vuorten sisällä, kuten peikot tai menninkäiset, ja osa taas sitten asuu niityillä ja muuten. Eli heitä myös kuullaan aivan samalla lailla kuin kuullaan myös ihmiskuntaa. Ja muutamia sellaisia asioita, jotka rakentamisessa on huomioitu, niin haluamme luonnon olevan osa meidän ympäristöämme. Sen vuoksi rakentamisessa huomioidaan niin, että kaupungit eivät ole yli 1 000 000 kokoisia. Ne ovat pieniä kaupunkeja ja niiden ympärillä on puistoja ja sitten aivan lähietäisyydellä on tällaisia luonnonpuistoja, johon saa mennä retkeilemään. Ja esimerkiksi Etelänapa on tällainen luonnonpuistoalue, jossa saa retkeillä, kun muistaa kunnioittaa luonnon oikeuksia ja siellä asuvia eläimiä ja kasveja. Eli tällainen yksi piirre tästä rakentamistyöstä on, että luonto on hyvin keskeisesti läsnä asumisessa ja olemisessa. Tämä asumismuodon valinta ja asumispaikan valinta täällä tulee olemaan yksi niistä asioista, joita kysytään ihmisiltä ennen tänne tuloa. Saatat kysyä, no milloinka sinne sitten tullaan?
Tämä tapahtuu vaiheittain. Ja meidän lähtökohtanamme oli sosiaaliset tarpeet ja se elämän tilanne, missä eletään. Ja siltä pohjalta loimme sellaisen suunnitelman, jossa Afrikan asukkaat, jotka tälläkin hetkellä kärsivät nälänhädästä, sodista ja heimoristiriidoista, niin ovat ensisijaisesti se joukko, joka siirtyy ensimmäisenä uuteen maahan. Ja heidän heräämistään tuetaan sekä maasta käsin että täältä uudesta maasta käsin koko ajan. Ja seuraavana on sitten Etelä-Aasia, jossa on paljon väkeä ja myös köyhyyttä ja eriarvoisuutta hyvin paljon. Ja sitten on Aasia, Australia, Keski-Amerikka on niitä ensimmäisiä, Etelä-Amerikka ja näin edelleen. Ja Pohjoismaat ovat viimeisiä tässä muuttajien joukossa. Siellä on hyvin paljon valoa ja valon tuojia, valon kantajia ja ihmiskunnan auttajia, jotta ihmiskunta saavuttaa sen tason, että he voivat tänne tulla. Niin sen vuoksi sitten ihmiskunta on täällä Pohjoismaissa se, joka viimeisenä sitten tänne tulee. Ja aikataulu on sellainen, että noin 29-30 olisi Afrikan ja Etelä-Aasian vuoro ja siitä eteenpäin sitten vähitellen aaltoina niin, että Pohjoismaat olisivat vuorossa tuossa 31 ja 2 viimeistään. Ja tämä siirtyminen kiinnostaa teitä varmasti myöskin. Olemme sopineet isämaa Kristuksen kanssa niin, että tämä siirtyminen tapahtuu unen aikana. Ja jo ennen siirtymää opasorganisaatio, joka on koulutettu nimenomaan tätä siirtymistä varten, valitsee sen tukiperheen ja alkaa ohjata tätä perhettä sitten näissä siirtymisen asioissa. Ja tämä ohjaus jatkuu siirryttäessä ja myös siirtymän jälkeen, eli siirtyminen on hyvin turvallista ja kaikki autetaan. Tässä vaiheessa ymmärrämme kaikki toisiamme jo, kun olemme sitten täällä uudessa maassa ja myöskin se rakkaus, tasa-arvo ja yhteistyö toimii kaikkia asukkaita tukevasti. Eli hyvin monenlaista täällä tapahtuu ja jos ajatellaan ihan näitä kasvisasioita, niin meillä on luontoenkeli Burlimiek, joka luo koko ajan sellaista uutta kasvismateriaalia, kasveja, jotka tulevat olemaan ravintokasvina. Ja täällä sitten vähitellen ohjataan kasvisravinnon käyttöön. Ei ole välttämätöntä olla kasvissyöjä. Siirtymäaika turvataan kyllä jokaiselle niin, että jokainen pääsee turvallisesti tähän elämän alkuun. Mutta vähitellen sitten siirrytään siihen kasvisravinnon käyttöön ja niiden kasvien luvalla ja elämän tehtävänä olevalla hyvällä teolla saadaan sitten syödä näitä uusia kasvistuotteita. Tämä nyt on pieni osa tätä
tulevaa. Uutta maata johtaa jo nyt valoneuvosto, joka koostuu hyvin monenlaisista jäsenistä. Sitä johtaa tuo äsken mainittu Hextabus Siriukselta. Ja siinä on sekä vanhan viisauden, aikuisten, nuorten, lasten osuus mukana. Ja siinä on myös luonnon henkien osuus, kasvien osuus ja myöskin sitten eläinten osuus tässä valoneuvostossa mukana. Eli monipuolisesti, tasa-arvoisesti me siellä keskustelemme ja sovimme asioista. Eli uusi maa on todella olemassa oleva planeetta eri tietoisuuden tasolla ja se valmistautuu vastaanottamaan ihmiskunnan avoimin sydämin toivottaen tervetulleeksi uuteen, sanotaan parempaan, kauniimpaan, eheämpään, rakkaudelliseen elämään. Ja näin tämä ehkä tällaisena pienenä väläyksenä nyt tästä uudesta maasta, jota me yhdessä rakennamme. Ja nyt haluan vielä tuoda teille tällaisen tuulahduksen uuden maan energiasta. Vien teidät ajatuksen voimalla tällaiseen luonnon puistoon. Täällä kasvaa kauniita kasveja, puita, jotka on aivan erityisesti valittu, joko kauneuden vuoksi, lehtien äänen vuoksi tai värien vuoksi. Ja kun nyt ajattelet olevasi tällaisella niityllä, näet siinä metsää ympärillä, näet lintuja lentelevässä, ne tulevat tervehtimään sinua, laskeutuvat olkapäällesi, visertävät sinulle tervehdyksensä. Puut humisevat, tuoden oman tervehdyksensä sinulle. Ja puiden lomasta tulee esille eläimiä. Tuolla on yksisarvisten perhe. Pienten varsojen kanssa ne tulevat myös sinua tervehtimään. Ja toivottavat tervetulleeksi tutustumaan uuteen maahan. Niitä voi silittää. Ne haluavat rapsutuksia. Ne pitävät siitä. Ja muitakin eläimiä sieltä kurkkii. Katselepa hieman ympärillesi. Ja myös tunne tuo hyvä tuoksu, joka tulee puista ja kukista ja pensaista. Anna katseesi kulkea tässä niityllä ja tunne se harmonia, rakkaus ja valo, joka täällä vallitsee. Sinun on hyvä olla. Ei ole kiire mihinkään. Ja ilahdut kaikista yhteydenotoista, jota nämä ystävämme täällä haluavat sinulle. Purliimiek kulkee tuolla vähän kauempana ja vilkuttaa sinulle. Ja joitain retkeilijöitä täällä on, jotka kulkevat luontopolkuja. Eli täällä on jo elämää. Anna tämän mielikuvan nyt jäädä itsellesi positiivisena. Tästä uuden maan kokemuksesta. Tunne se sydämessäsi. Ja tunne, kuinka toivo ja luottamus kasvavat. Olen todellakin matkalla
uuteen maahan. Ja sinä, rakas ystävä, olet sydämellisesti tervetullut. Kiitos mielenkiinnosta ja tervetuloa tutustumaan.